Mitäs tänne? Tässä tähän menee. Mä... Oho. Hei, Krampo. Ei, et sä mene sinne. Mene siihen. Noin. Niin kuin mä taisin jotain puhua, niin meillä kuvataan sitten loput videoista sillä lailla, että mulla on nää pulut tässä olkapäillä. No siis... Tää ei suostu olemaan... Anteeks. Tää ei suostu olemaan olkapäällä, joten hän on päässä. Ja tota... Mitäs tänne? Jes. Juhannus meni vauhdikkaasti. Kännissä. Tästä tää lähtee. Joo, kello on reilu 10 ja... Tota, edellisestä jos selvitti, niin uusi lähtee jo. Tämmöstä juhannusta. Meidän rakas puuplasteri. Pannaan ääntä. Otetaan juhannukselle. Jussille. Juhannukselle. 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 Paras kaveri, pikkuveli, pikkuveli ja muija, äiti rakas, lepa. Muuvia kehi. Meillä on tässä menossa tiukka kisa. Meillä on heteromies vastaan lesbonainen. Ja tässä rakennetaan nuotioa. Niin, lesbon päreet on pienempiä. Tässä on Survivor Näsijärvi. Survivor Näsijärvi 2012. Hei, meillä on savua. Lesbo sai aikaan savua. Niin me yleensä saadaan. Meillä on tuli. Hei. Pakko levittää haaroja tässä, kun internetkin menee, minun avomies katsoo rivoikut on siellä rannalla. Siellä niin, ja siellähän me kuulekaan. Tulee parisuuden niin annasta. Niin katso, siellä on ollut rivoikutkin. Jää kun ei riitoksi taas. Ota vielä lähempää. Siellä. Siellä. Oh. Sieltä ne lapset tulee noin. Niin. Siellä sinne on meillä se naiseus. Kyllä naiseuden sanoitu, joka joku on kyllä. Tai ei ole se, että sieltä tulee näitä saatanan mukuloita. Sieltä näin niinku tietty. Tälleen näin. Nyt kun tuli lapsi, minä hoitan. Kiitos. Niin, niin. Tästä näin. Niin. Sieltä. Jep. Mitäs sitten arkee? Pulut tuli sunnuntaina. Tässä on nyt viikko mennyt niiden kanssa, ettei oikein ehtynyt mitään muuta kuin katselee, että mitä ne tekee. Odottaa, että tää elämä täällä vähän tasaantuu ja uskaltaa tehdä jotain muutakin kuin seistä noitten vieressä ja katsoa, ettei ne kuole. Hei! Joo! Kissat on ihan innoissaan siitä, että meillä on täällä kaksi lintua. Tai no siis, se joka on fiksu, sitä ei kiinnosta, se on nukkumassa koko ajan. Mut sitten toi tyhmä, toi... Noppa, tuli tänne. Noppa, tule. Tule, tule. Noppa ei tule. Niin tota, noppa on aina siellä missä on linnukki. Nyt se on tossa lattialla. Kattelee noita. Noita. Ja tota... Täällä on. Suulandiassa päivästä toiseen. Tätä tää on. Ihmiset maksaa perseensä kipeäksi siitä, että ne saa niinku kuunnella linnun laulua. Tämähän on sitä. Se on tullut ihan tässä kaupan päälle. Meillä saa naapuritkin kuunnella linnun laulua. Juu, on kivaa. Niin. Tää on nyt sitä linnun laulua. Ei tarvinnut ostaa mitään linnun laulu CD:tä. Mitäs muuta näistä saa? Nää antaa syyn imuroida joka päivä. Ne antaa myös syyn herätä 8.45 joka päivä, vaikka olisit menossa 5 illalla vasta töihin. Nää maksaa ihan tajuttomasti. Näitten ruoka on niin kuin hedelmiä, vihanneksia, helvetin kalliita pellettejä.